Jukka, morjesta. Tuli pari hyvää kysymystä tuolla verkkovalmennuksessa ja verkkokoulutuksessa liittyen käsillä seisontaan. Käydään niitä nyt vähän läpi, yritän avata vähän omaa näkökulmaa, miten yleensä lähden ratkaisemaan näitä haasteita ja toivon mukaan näistä on hyötyä sitten sen taidon eteenpäin viemiseen. Tuolla käsillä seisontaa verkkovalmennuksessa tuli kysymys, että mitenkä kontrolloida ponnistusta, kun se pitäisi pysäyttää niin sanotusti L-asento. Eli kun tehdään ponnistus, miten sen saisi ensin kontrolloidusti pysäytettyä tuon L-asentoon, joka on semmoinen, mitä mä aika usein alkuvaiheessa opetan, jotta löydetään ensin se kontrolli tuossa ja vasta sitten sen jälkeen viedään ne jalat yhteen. Syy siihen, minkä takia tuo L-asento, toinen jalka vaakatasos, toinen siellä ylhäällä, on tosi hyödyllinen, on se, että se antaa hyvin vastapainoa. Eli siinä voi vielä hyvin korjata pieniä virheitä siinä ponnistuksessa, esimerkiksi jos on mennyt jalka liikaa ylitte tai muuten vaan jotenkin haastavaa vielä sen tasapainon kanssa, niin se L-asento helpottaa. Ja kysyjällä oli semmoinen haaste, että jalat menee vähän liian ylös helposti ja sitten se lähtee kaatumaan. Ja yksi semmoinen yleinen haaste on se, että kun me lähdetään tekemään sitä ponnistusta, niin täältä puuttuu se kontrolli. Eli se ponnistus näyttää vähän täältä. Sitten se tasapaino, että löydetään täällä. Sieltä on vaikea lähteä tekemään sitä korjausta. Eli se asento hajoaa vähän siinä ponnistuksen aikana, tulee niin sanottu banaaniasento, hartiakulma jää vähän kiinni ja silloin se tasapaino voi löytyä, mutta ei todennäköisesti siinä asennossa, missä haluaisi sen löytyvän. Eli miten lähdetään nyt sitten pilkkomaan osiin, niin pikainen kertaus. Miten mä opetan, tietysti opetustapoja on monia, mutta se ensimmäinen jalka, ykkösjalka, niin lähtee suoraan. Ja sen tehtävä on nostaa lantio ylös. Eli ensimmäinen ja oikeastaan tärkeä juttu on saada se lantio nostettua nopeasti sinne hartioiden päälle. Ja kun se ykkösjalka opetellaan pitää suorana, niin se alkaa pikkuhiljaa tulla automaatioksi. Jokainen toisto näyttää enemmän toisensa laiset, vaikka jokainen toisto on aina yksilöllinen ja semmoiseen niin kuin täydellisyyteen ei tarvitsekaan pyrkiä. Ja toinen on sitten se, että me kontrolloidaan sitä niin sanotusti kylkiluiden aluetta. Tarkoittaa sitä, että sieltä vähän tuetaan täältä, eli siellä on sahalihakset tukee sitä lapojen aluetta. Siellä on työntö oikeaan suuntaan ja toki siellä vähän jännitellään vatsalihaksiakin, mutta enemmän semmoinen niin kuin aktivointi versus täydellinen jännittäminen. Jos mä jännitän täysillä, niin se yleensä rajoittaa sitä. Ja kun mä saan nämä kaksi sinne kuntoon, ykkösjalka nostaa, se on vähän niin kuin semmoinen jäykkä häntä, joka nostaa sen lantion, kakkosjalka tietysti ponnistaa sen, mitä on tarpeen, ja kun mä saan sen lantion oikeaan kohtaan, niin silloin mun on helpompi löytää se tasapaino. Eikä tunnu siltä, että se jalka kaataa mua takaisinpäin. Ja sekin voi olla yksi syy, että se ensimmäinen jalka ei tee riittävästi työtä, jolloin tämä kakkosjalka vääntää takaisinpäin. Jolloin tulee sitäkin kautta sellainen tarve, että se pitää se jalka saada nopeasti sinne ylös. No jos ei näistä ole apua, eli pitäisi saada joku välimuoto sinne, niin yksi hyvä tapa on opetella sitä asentoa, sitä loppuasentoa, mikä ollaan ponnistamassa. Eli voi myös olla siitä kiinni, että yksinkertaisesti ei välttämättä oikein vielä niin sanotusti keho tiedä, mihinkä ollaan menossa. Eli siellä liikemuistissa ei ole vielä riittävästi reserviä siihen, että me oltaisiin riittävän varmoina siinä ponnistuksessa L-asentoon
ja vähän niin kuin joudutaan menemään sokkona sinne. Ja esimerkiksi jonkinlainen koroke, sitä saa olla korkealla nyt, jos ei tunnu, että se tuntuu pelottavalta. Ja lähtee tässä opettelemaan sitä L-asentoa ja samalla voi opetella sitä, että se ykkösjalka, eli se ylempi jalka, voi itse asiassa mennä vähän ylitte. Että ehkä nyt sieltä käännetään vähän tästä kuvakulmasta nähdä vähän paremmin. Ja ensin hyvä L-asento. Ja tämä boksijalka pysyy tuossa lähellä boksia. Ja voi ihan hyvin tehdä tuollaisen harjoitteen, missä irrotellaan sitä jalkaa, painetaan takaisin boksiin, nostetaan muutaman sentti painetaan boksiin, jolloin tämä lähtee opettelemaan sitä, että ensinnäkin pysyy tasapaino, että ikään kuin vähän niin kuin imasee sitä reittä boksista poispäin, lantio tulee sinne hartioiden päälle, se vaakatason jalka on kevyt ja sitä pystytään liikuttamaan. Ja sitten taas samalla voi opetella sitä ylemmän jalan sijoittelua. Se voi olla hieman ylitte, en suosittele, että se viedään tosi paljon ylitte, mutta tuota vähän liikkuvuudestakin sitten riippuen, niin tuota, jos on tosi avonaiset paikat niin sanotusti, niin kyllähän sitä jalkaa voisi viedä enemmänkin ylitte ennen kuin se vaikuttaa rangan asentoon. Mutta ihan vähän jo auttaa siihen, että se toimii vastapaino. Tämmöisillä harjoitteilla voi lähteä testaamaan sitä ponnistusta siihen L-asentoa ja päästä tai edistyä siinä sillä lailla, että tulisi hyvä kontrolli siihen. Ja sitten sitä L-asennosta ponnistetaan ikään kuin Y-asentoon ja sitten vasta jalat yhteen. Se tuo siihen ponnistamiseen sitä rauhallisuutta ja toisaalta myös erilaisia vaihtoehtoja olla siellä käsillä seisonnassa. Hyvä. Toinen kysymys tuli tuolla Virtual Movement Coach-verkkokoulutuksessa liittyen myös käsillä seisontaan. Ja siellä oli hyvä kysymys liittyen taaksepäin kaatumiseen, eli sinne vatsan puolelle. Useimmiten se kaatuminen tapahtuu eteenpäin, käsillä seisonnassa eteenpäin harjoittaa sinne selän suuntaan. Ja siinä on paljon erilaisia työkaluja. Voidaan puristaa sormilla, joka on se, mitä me tehdään tosi paljon. Siellä itse asiassa aktiivisesti koko ajan tehdään sormilla töitä. Voidaan korjata hartioista, myös kyynärpäistä, lantiosta ja rangan asennosta. Tai rangallakin pystytään vähän korjaamaan, lantiolla pystytään korjaamaan ja jaloilla pystytään korjaamaan. Ja siellä on monta työkalua todellisuudessa, millä korjataan sitä ylikaatumista ja kontrolloidaan sitä. Mutta sitten kun mä lähden kaatun taaksepäin, oksia pois siellä. Eli jos me lähdetään ja tehdään se ponnistus, kaikki menee hyvin, meillä on hyvä asento, se lähtee kaatuun taaksepäin, niin sinne onkin paljon vähemmän työkaluja. Ja olisi muutama harjoite, mitä voidaan tehdä tai opetella siihen työkaluun. Esimerkiksi vähän koukistaa kyynärpäitä, työntää lantioita vähän ylitte. Käytännössä ne kaikki korjaustoimenpiteet, ainakin mitä itse koen tehokkaaksi siihen, ne on aika isoja. Siinä pitää hajottaa sitä asentoa. Eli jos mulla lähtee se ponnistus, anteeksi, käsillisestä kaatuu, niin ne on aika tämmösiä isoja korjauksia. Nyt äsken tietysti liioittelin kaikkea, mutta joka tapauksessa siellä ei ole semmoista niin kuin hienosäätöä siinä vaiheessa niin paljon käytössä, jos me ollaan päässyt sen tai ollaan päästetty menemään sen tietyn pisteen ohi.
käytännössä mitä siinä tapahtuu on se, että hartiat on liian paljon tämän kämmenen takapuolella. Ja tietysti tämä olisi taloudellista olla hartiat sijoitettuna sinne tuohon niin vähän rannenivelen päälle, jolloin sormet olisi aika rennot, eikä siellä olisi jännittäminen minimaalista. Mutta sitten kun siellä vähänkin lähtee kaatumaan taaksepäin, niin siellä ei olekaan sitä mitä sormia tietenkään siellä takana. Joudutaan turvautumaan sitten noihin aika isoihin korjauksiin. Ja yksi semmoinen oleellinen, mitä tässä olisi hyvä tehdä, on opetella sijoittamaan ne hartiat sillä tavalla, että ne on hieman siellä edessäpäin. Eli jos te teette seinää vasten ja seinä on täällä, niin jos mä nojaan sinne taakse seinää vasten, niin ne hartiat on silloin liian takana. Sieltä ei pysty irrottamaan jalkoja seinästä. Eikä mun pitää silloinkin tuoda painoa vähän, tai anteeksi hartioita vähän eteenpäin, jolloin mun sormet aktivoituu ja se keho siirtyy, kroppa siirtyy sinne tukialueen päälle, tasapainoalueen päälle, joka on se käsien alle ja käsien väliäävä ala. Ja se on oikeastaan se kaikista paras työkalu opetella löytämään se oikea kohta hartioille ja tietysti sitten kaikki, mitkä on hartioiden yläpuolelle sinne pakattu. Ranka, lantio ja jalat. Ja yritän nyt vähän tässä vielä demota tässä sivusuunnasta ja fokus sinne hartioiden linjaukseen. Eli ensin, jos mä yritän viedä tuonne taakse, niin täällä on tosi vaikea tasapainoa. Mun on parempi tuoda niitä hartioita vähän eteenpäin ja lähteä sieltä. Sieltä hakemaan sitä. Eli jos harjoittelet seinällä, mitä mä suosittelen, kasvot seinää vasten, niin kuvaa sivusta päin ja katso, että sun hartiat ei ole ikään kuin täällä kämmenien takapuolella liikaa. Koska silloin sieltä on käytännössä mahdoton tulla irti siitä seinästä, ellei sitten väännä selkää kaarelle tai pyyhdistä tosi paljon sinne eteenpäin tai jotain vastaavaa. Jos harjoittelet vapaassa seisonnassa, niin sama juttu sitten myös tää. Eli opetella sijoittamaan hartiat oikeaan kohtaan. Ei olla liikaa siellä kämmenen ikään kuin kantapään päällä, vaan tuodaan se painoa sinne selkeästi kohti kämmenen keskiosaa. Ja sitä nyt mun mahdollisuus on, että missä se oikeasti se painopiste on siellä, mutta toivon mukaan pääset kärrylle tässä, että se painoa on hyvä viedä ihan vähän eteenpäin, jotta ne sormet aktivoituu ja me ollaan siellä tukialueen päällä. Ja aina silloin, kun se lähtee kaatumaan sinne taaksepäin, niin sinne niitä työkaluja on käytännössä, mitkä itsellä toimii, on pieni kyynäpäiden koukistaminen, polvien koukistaminen, eli käytännössä päästään jalkoja kaatuu vähän toiselle puolelle, se ehkä korjaa takaisinpäin, lantiotaitto ja kaikki tämmöiset niin kuin isot korjausliikkeet. Ja sitten tietysti ihan yksinkertaisesti se, että ottaa askelluksia sinne taaksepäin. Mutta paljon haastavampaa on korjata sinne taaksepäin kuin eteenpäin, joten kannattaa ennakoivasti olla hieman etupainotteinen. Mutta se on vaan, nyt puhutaan niin kuin milleistä, ei puhuta siitä, että me nojaamme sinne eteenpäin. Tarkoitus ei ole seistä tämmöisessä asennossa. Vaan tää. Liikaa takana, niin se kaatuu. Hyvä. Toivottavasti näistä vinkkeistä on hyötyä. Mä pistän tän ihan julkiseen jakoon, koska näitä kysellään aika usein. Ja ei muuta kuin tsemppiä harjoitteluun. Jos valmennukset kiinnostaa, niin käy tsekkaa sun alla olevat linkit. Ja
pistetään se käsillä seisonta ja munkki taidot siinä samalla kuntoon. Jep, moi!